Okei pojat, tehdäänpäs pitkästä aikaa video suomen kielellä. Luulisin, että kuitenkin enemmän mun videoita katsoo suomenkieliset suomalaiset katsojat kuin ulkomaalaiset, mutta katsotaan sitten jaksanko tehdä englanninkielisiä tekstityksiä. Voi olla, että mun höpöttäminenkin suomeksi on sitten niin hölmöä ja kaikkea sekalaista, että ei sitä oikein viitti tai osaa kunnolla sitten edes tekstittää. Mutta nyt on sunnuntai, huhtikuun 27. päivä. Aika vilpoinen keli. 5 astetta näytti mittari vähän yli, kun lähdin tuosta kotota. Ja mä tein tämmöisen lyhyen pyrähdyksen tänään. Mulla on ollut vähän flunssaa. Torstai oli ensimmäinen päivä, kun ei ollut kuumetta. Mutta torstaina ja vielä perjantainakin oli nenä aika tukossa. Tai Niagara-putoukset tuli nenästä, eli räkää lensi. On ääni vieläkin varmaan vähän tämmönen flunssainen, mutta olo on aika jees ja kuumetta ei ole siis ollut enää 3 päivään, niin eiköhän tää ole voitettu tauti tällä kertaa. Tän videon otsikko tulee olemaan todennäköisesti jotain semmoista, että täällä menee peuroja 3 kappaletta. Valkohäntäpeuraa, ne taitaa ihan näinä päivinä, tai ellei ole jo synnyttäneet vasansa, nuo naaraspeurat, ketkä ovat tiineenä olleet. Eli kohta alkaa viimeistään toukokuun lopussa sitten näkymään pikkuvasoja täällä pellon reunoilla. Vielä kerran sitä otsikkoa yrittäisi kertoa, niin se voisi olla jotain vaikka, että asfalttitie päättyy mereen. Ehkä Höstnäsissä olisi tarkoitus käydä siellä vähän, ehkä lennättää dronea ja sitten Kolaholmenissa vähän kuvaamassa. On semmonen epävirallinen uimaranta ja semmonen pieni karttaan merkitty ulkoilualue. Ja ei kyllä taida oikein mitään kävelyreittejä kuitenkaan olla, se on niin pieni alue. Tai no tietysti on se kävelyreitti, kun kävelee siitä parkkipaikalta tien viereltä sinne rannalle, se on muutama 100 metriä. Ihan tarkkaan en muistanut, minkälainen tää polku kautta tie on tänne epäviralliselle Kolaholmen uimarannalle. Ei tää nyt ihan semmonen näköjään ole, että tää nyt pitäisi tai sais ajaa, mutta minä nyt tässä tulin kuitenkin.
saavumme Höstnäsin alueelle kautta kylään. En tiedä kyllä millä perusteella tätä voisi sanoa kyläksi. Ei täällä yhtään sen tiheemmin näitä taloja ole, mitä tässä aikaisemmin oli. Ajamme asfalttitietä. Liikennemerkki yleinen tie päättyy. Okei, tässä on vajaa 10 metriä hiekkatietä. Näin me päädyttäisiin mereen. Ykkönen päällä. Käännyttiin Höstnäsin tieltä hieman suorempaan itään. Tää on, oliks tän Siikkensin tie? Siikensvägen. Täällähän tietysti Raaseporissa, kun olemme suurin osa Raaseporin asukkaista ruotsinkielisiä äidinkieleltään, niin täällähän on tietenkin kaikki paikanimet ensin ja osoitteet on ensin ruotsin kielellä. Tämä on semmonen tie, minkä mä yleensä käyn ajamassa aika aikaisin keväällä. Tänä keväänä ei ole vielä tullut käytyä. Ja se on siitä mielenkiintoinen, että kun toi meri on tuossa ihan vieressä koko ajan, niin tällä tiellä välttämättä lumi ja jää ei ole vielä sulanut, kun se tuolla sitten vähän kauempana mantereen puolella on sulanut. Eli täältä todennäköisesti löytää vielä vähän lunta ja jäätä silloin, kun sitä muualta ei vielä löydä. Koska meri on niin kylmä, niin se ei sula sitten niin nopeasti ihan tästä meren vierestä tämä. Tämä lumi ja jää. Nyt me käännetään pikkasen isommalle tielle. Rosenlundin tie. Tää on vanha parista sunnuntai-kävelyllä. Tän tien nimi muuten muuttuu jossain näissä kohdissa. Enää ei olla Rosenlundin tiellä, vaan ollaan Bosan kylätiellä. Eli tullaan Bosan kylään. Ei ihan vielä tosi, mutta Bosan kylässä löytyy ainakin 1 tai 2 todella vanhaa semmoista maatalousrakennusta, jotka on niinku tämmöistä harmaa graniittia. Ei nyt ihan keskiaikaista, mutta varmasti 1700- tai 1600-luvun lopulta. Aika lähellä Fagervikin ruukkiahan ollaan siinä Bosan kylässä kyllä, että sillä lailla on tiedossa, että täällä on asutusta ollut paljon. Siinä on yksi tommonen todella vanha maatalousrakennus. Harmaa graniittia. Kerran löytyisikö tosta tietoa mistään, milloin se on rakennettu. Fagervik. Yksi Suomen vanhimpia ruukkialueita.
Käännytään Reibölen tielle, joka on kans tämmönen ei mitenkään kovin tiheästi ylläpidetty soratie. Eli täällä on monesti aika pahojakin kuoppia ja lätäköitä ja routavaurioita. Et ihan tavalliselle henkilöautolle en ehkä suosittele. Mutta nelivedolle ja vähän korkeampi maavaraselle ihan ok. Ja tietysti tämmöiselle enduro-moottoripyörälle todella ok. tänä keväänä on kyllä ollut aika hyvä fiilis tämän pyörän suhteen, kun 2 edellistä kevättä on mennyt siihen, että pyörään on tullut joku isompi vika. Ja niitä on sitten korjattu ja mennyt hirveät summat rahaa siihen korjaamiseen. 2 vuotta sitten multa meni starttikytkin, räjähti tonne koneen sisälle. Nyt on jo 18 000 kilometriä ajettu sen jälkeen, joten eiköhän se huoli taitaa olla poissa, että ne metallihileet olisi aiheuttanut jotain vaurioita tuolla koneessa. Kone toimii edelleen, moottori toimii jo loistavasti. Ja vuosi sitten oli sitten sähköongelmia, kun oli tiuhasarja poikki tuolta jostain. Ja Bike-tiimi löysi senkin vian sitten, kun tarpeeksi kauan kun tutkittiin ja hutkittiin, niin kyllähän se sieltä sitten löytyi, että ihan päävirtajohto oli ilmeisesti poikki.
Ne mentiin radan ali. Kohta tullaan taas 51. Nyt ei muuta kuin kiitoksia tämänpäiväisestä videosta kaikille katsojille. Kiitoksia, että katsoitte ja me nähdään sitten taas seuraavassa videossa.